Kuten asusta voi päätellä, mä olin just lähdössä ulos, mutta mä halusin tulla tekemään tämän videon tosi tärkeästä aiheesta, nimittäin miten pärjätä elämässä. Ja tää video on etenkin tarkoitettu sellaisille ihmisille, jotka kokee, että ne on nyt semmoisessa elämäntilanteessa, että ne ei pärjää. Ne ei pärjää itsekseen, ne ei pärjää työssä, taloudellisesti, kaverisuhteissa. Niitä on sulle, joten jatka katsomista. Mulla on sukulaisia, jotka opiskelee tällä hetkellä parhaillaan terapeuteiksi, ja mun täti lähetti mulle muutamat kysymykset. Mä en vielä tiedä, mikä sen pääpointti niissä on, mutta se selviää. Ja tää koko aihe lähti silleen avautuu. Muutenkin mä oon aloittanut hyvinvointivalmennuksen ja sitä kautta mä oon kanssa joutunut käsittelemään omia menneisyyttä, nykyistä ja tulevaisuutta sekä katsoen myös asiakkaiden näkökulmasta. Ja on tämmöisiä ihmistyyppejä, persoonia. Jotkut pärjää tai ajattelee, että pärjää sillä, että ne ajaa itsensä niin huonoon tilanteeseen, että ne saa aina apua. Silleen ne pärjää. Kun taas on ihmistyyppejä, jotka pärjää itsekseen, ei etsi ulkoisia apuja, vaan nimenomaan se sisäinen apu. Eli sä itse autat itseesi. Ja nämä on kaksi hyvin erityyppistä ihmispersoonaa. Ja mä itse ainakin huomaan, koska niin kuin sanoit, meillä suvussa ihmisiä opiskelee terapeutiksi ja meillä on 6 henkilöä, jotka on sosiaalialalla. Ja mä itsekin olen lähihoitaja alun perin. Niin meidän suvussa on tapana auttaa ihmisiä. Me ollaan tosi silleen valmiita auttamaan ihmisiä, ajattelemaan heitä, että hei, miten me voidaan avuksi tuolla ihmisille, missä toi tarvitsee apua. Kun sitten on ihmistyyppejä, jotka ajautuu meidän elämäämme. Ja mun elämään on tullut tosi monia tämmöisiä tapauksia, jotenka mä oon heti alkanut miettiä, että hei, vitsi, tuossa on niin paljon potentiaalista, miten tuo ihminen voisi olla parempi, tuolla on noin ja noin niin asiat, mitkä olisi hyvä sen niin kuin hoitaa elämässä, se olisi niin kuin superpersona. Ja niin kuin mä itse näen ihmisissä niin kuin hyviä sekä huonoja puolia totta kai, mutta jotenkin mä aina elän niille hyville puolille. Ja mä toivon, että jotenkin tää herättäisi sillai semmoisten ihmisten, jotka yrittää selviytyä vaan elämästä. Ja se voi johtua siitä, että etsii aina ulkopuolelta niitä apuja. Totta kai sun pitää hakea apua, mutta väärällä tavalla. Etsii elättäjää, etsii paikkaa, että pääsee yöksi. Etsii ihmisiä, jotka pukee sua, syöttää sua, sun tarpeita hoitaa, täyttää sun tarpeita. Kun se, että sä tarvitsit itse luoda sen itses, kuka sä oot. Ja sitten terveellistä apua voi etsiä ammattitukea ja terapiaa ja tämmöistä. Toivottavasti tästä saa jotain kiinni, koska tämä on tosi mielenkiintoinen aihe, mikä mulla ainakin heräsi. Ja mä toivon, että tämmöiset ihmistyypit löytäis tämän videon, havahtuis, alkais kuuntele itseänsä, mitä mä tarvitsen. Auttaako se oikeasti mua niin kuin loppuelämää, että mä joka kerta on raukka, etin apua just nyt tähän, että mulla ei ole vaatteita, tai just tähän, että mulla ei nyt ruokaa, rahaa. Auttaako se sua pidemmän päälle, vai pitäisikö sun eka niin kuin rakentaa? Mikä auttaa sua? Etin mentoreita, etin valmentajia, me hakee oikeaa apua, että sä rakennat itses. Ei apua niihin sun nälkään, kodittomuuteen, kylmyyteen, rakkauden puutteeseen, en mä tiedä, muihin puutoksiin, mitä aina yrittää täydentää. Toivottavasti tää palveli jotain, saitte tästä irti ja nähdään taas seuraavissa videoissa. Mä lähden tuonne lenkille, tuolla on niin mieletön sää. Paljon rakkautta!